iltapukuun? Kyllä, omalla. Hei, hyvät ihmiset, hetki on käsillä. Tuomaristo vetäytyy miettimään asioita, he ovat palanneet tuonne orrellensa ja se varmaan tarkoittaa sitä, että kuuret ovat sinetöityjä, vastaukset ovat valmiina ja voimme hetken kuluttua aloittaa tulosten julkistamisen. Tiedoksi kaikille vielä kerrotaan se, eli voittaja todellakin lähtee edustamaan Suomea Mr. Gay Europe-kilpailun Geneveen. Ja tämän matkan mahdollistaa Lufthansa. Eikä siinä vielä kaikki. Lufthansa kustantaa myöskin voittajan ystävän mukaan Geneveen tukemaan häntä kilpailussa. Sen lisäksi kilpailun voittaja lentää myöskin vielä Mr. Gay World-kilpailuun Manilaan. Ja tämän matkan mahdollistaa Walter Optiikkaa. Voittaja saa kasvojen ponnistukseksi kesäkuulimmat aurinkolasit Walter Optiikasta ja nyt tämän voittoyön majoituksen tarjoaa Isan hotelli Klaus Kohl. Ja Cruiser tarjoaa sekä voittajalle että yleisön suosikille sekä lehdistön suosikille vuoden jäsenyyden Cruiser-sivustoille sekä QX-lehden vuosikirjoille. Ja sen lisäksi kaikki finalistit saavat tuotepaketin, joka sisältää muun muassa oluidenhoitotuotteita Renilta ja Label Annalta sekä sitten giftkortit tänne ravintola DTM:ään ja pullollisen ihanaa Martini Roses Kulttuuri. Ihanaa. Mutta nyt hyvä yleisö, otetaan lavalle kaikki Mr. Gay Final 2010 kilpailun finalistit. Täällä he saapuvat! Alexander, Jaan, Jena, Joni, Joonas, Kenneth ja Sami! Jännitystä on ilmassa, mutta enää osallistumista ei voi perua. Tässä ollaan ja mitään ei mahdeta. Ruvetaan käymään tuloksia läpi. Kyllä. Ensimmäisenä lehdistön suosikki ja sen kirjekuoren tulee meille tuomaan valtakunnan virallinen missitoimittaja Juha-Veli Jokinen. Hyvä yleisö, lehdistön hurmasi poikamainen miehekäs olemus, määrätietoinen voittajatahto, mies, jolle molemmat Suomen pääkaupungit, entinen ja nykyinen, on tuttu, joka pystyy kommunikoimaan kahdella kotimaisella kielellä, täydellisesti englanniksi. Hän on Numero 6. Palkitaan yleisön ihana poika ja sitä varten pyydän tänne DTM:n ihanan ravintolapäällikön Markku Valtasen, tervetuloa. Kiitos Ullis, kiitos Jani hienosta suoritteesta, jo hiukan siirryn tänne vähän sivummalle. Ennen kuin tietysti haluan antaa tämän kuoren, niin mä haluaisin sanoa teille kaikille, että mun mielestä teistä on ihan helvetisti munaa. Te olette ensimmäinen porukka, ketä ikinä on tähän lähtenyt. Ja hyvät ihmiset, antakaa heille kaikille isot aplodit. Talossa ei ole tarkoitus olla kuivin suin, ja tässä kohtaa haluan myös oman puolellani kiittää Bacardi Martin ja Timo Laurilaa ja niitä 90 pulloa Martini Rosea, mitä te olette tänään saaneet, ja myöskin joka ainoa teistä tietysti saa jo heti tässä vaiheessa oman pullon. Ole hyvä. Ja näin, ja meidän kulttikin halusi tulla kerrankin lavalle, ja tähänkin pääsee tänne komeiden miesten seuraan. Siitä. Näin näitä tulee tässä firmassa ne juoda. Ai saatiin jo oman, johan naisella, ei siinä mitään. Mutta hyvä näistä pidemmittä puhetta tavoissani poiketen, annan tämän teille takaisin. Onnea vielä kaikille. Kiitos hyvät ihmiset, kiitos teille. Jatketaan. Yleisön ihanne poika on
Hän sai 27% äänistä, arvoisa yleisö. Hän kilpaili numerolla 5. Että oli hyvin jäänyt. Tiukka voitto. Sitten ollaan enää askeleen päässä tietoa siitä, kuka voittaa Mr. Game Finland -kilpailun. Mulla on ilo ja kunnia seuraavaksi pyytää tänne lavalle Mr. Game Finland -tiimin edustaja Mikke Silvennoinen sekä tuomariston puheenjohtaja Osku Heiskanen. Hei, kiitos teille kaikille, että olette täällä. Olen käynyt aika pitkään elämäni aikana, hyvin pitkään DTM:ssä jostain hyvin kaukaista menneisyydestä. En ole koskaan nähnyt Isorapalla jo kello 10 niin pitkään jonoa. Kiitos, että tulitte ja mahduitte sisään. Te olette ollut hieno yleisö näille rohkeille miehille. Aplodit teille. Tällä hetkellä juhlitaan Helsingin Pridea, joka on isompi kuin koskaan monellakin mittarilla, ja Pridein teema on esikuvat. Ja tää kilpailu sopii tähän teemaan mitä parhaiten, sillä täällä on tänään nähty paljon mun esikuvia. Kaikki te kilpailijat, te olette mahtavia mun esikuvia, mä kumarran. Te olette hullun rohkeita, kukaan ei ole uskaltanut lähteä tähän mukaan aikaisemmin, ja mä nostan siihen oikeasti hattua. Valitettavasti tänä iltana me voidaan kuitenkin palkita vain yksi tällä nauhalla ja kruunulla, vaikka te kaikki olette voittajia. Ja tämä päätös on tuolla Oskun kirjekuoressa. Mutta ennen sitä otetaan vielä lavalle, että tämä kruunajaisuus menee sitten hyvin. Meidän sponsorimme Lufthansan maajohtaja Marek Kutson, joka on tullut tänne. Nyt me ollaan täällä valmiina meidän palkintonauheen kanssa tähän hienon tuloksen julkistukseen. Eikö olla? Ollaanko? Hyvä. Tuomaristo halusi kiittää ensinnäkin kaikkia kilpailijoita ja Lufthansa, shut up! Okei. Elikkä tuomarista haluaisi kiittää. Kaikista näistä kilpailuista löytyy erittäin hyviä puolia ja harmi, ettei me voida jakaa näitä palkintoja kaikille. Mä kirjoitin ylös jokaisen lauseen, mitä tuomarista sanoi tuolla tässä meidän pienessä palaverissa, ja luen nyt täältä näitä parhaimmat, jotka kuvaavat sitten tätä voittajaa. Luonnollinen, miehekäs, oma itsensä. Hyvä edustaja, söpö, mutta älykäs. Vaikuttaa ihmiseltä, joka on valmis sitoutumaan ajamiinsa asioihin ja toimimaan niiden puolesta. Hyvä yleisö. Mr. Finland, Game Finland, ensimmäinen on. Viime hetken veikkauksia. Mr. Game Finland 2010 on kilpailija numero 6.
ovat saaneet tämän kilpailun aikaan. Annetaan heille raikivat aplodit. Historiaa tehtiin tänään Suomessa. Tärkeä historiaa ja onnea menestykseen Kennetille. Kyllä, ensimmäinen huoltokuninkaallinen on huomattu. Se on upeaa, se on mahtavaa. Ja meidän iltamme onneksi ei täällä lopu. Täällä voi laittaa jalalla koreasti. Marion on tulossa tuossa Kyllä, kannattaa jäädä odottamaan. Pidetään hauskaa. Kiitos kaikille. Hyvää yötä ja kauniita unia. Kiitos!